Tervehdys. Tällä kertaa ajattelin puhua teille sotesta eli sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistuksesta. En tiedä, onko kyseessä jo jatkosote vai peräti 30-vuotinen sote, mutta tälläkin viikolla on pidetty lukuisia palavereita tästä asiasta tässä talossa. Asia on aika monimutkainen ja sen takia piirsin tästä peruskuviosta teille tällaisen yksinkertaisen kansantajuisen esityksen. Miksi sote tehdään? Voi sanoa, että syitä on kaksi. Ensinnäkin suomalaisille pyritään takaamaan nykyistä paremmat ja nykyistä yhdenvertaisemmat sosiaali- ja terveyspalvelut. Toiseksi pyritään vuosien saatossa erittäin huomattaviin valtiontalouden säästöihin. Miten voidaan samaan aikaan pyrkiä palveluja parantamaan ja toisaalta saavuttamaan säästöjä? Tässä aika lailla avainasemassa ovat kansalaisten omat valinnat, eli niin sanottu valinnanvapaus perusterveydenhuollossa, peruspalveluissa. Tämä valinnanvapaus tarkoittaa sitä, että raha seuraa potilasta, eli kansalainen voi itse valita palvelun tuottajan, julkisen sektorin, yksityisen sektorin tai järjestöjen ja säätiöiden, eli niin sanotun kolmannen sektorin väliltä. Uskomme ja tutkimuksesta tiedämme, että kilpailu, se että ihmiset voivat äänestää jaloillaan, se parantaa palvelujen saatavuutta, se parantaa kustannustehokkuutta ja se parantaa yleensä myös palvelujen laatua. Tämä kysymys yksityisten terveyspalvelualan yritysten ja yrittäjien nykyistä vahvemmasta osuudesta palvelujen tuottajina on herättänyt kysymyksen ja kritiikin siitä, että ihmisten terveydellä tehdään bisnestä. Yhtä hyvin voisimme sitten kritisoida sitä, että ihmisten nälällä tehdään bisnestä. Meillähän on yksityisiä ruokakauppoja, meillä on yksityisiä ravintoloita, meillä ei ole yhtä kunnan omistamaa kaikille ulottuvaa ruokaketjua tai kunnan tai valtion ravintolaketjua. Myös ihmisten perustarpeella eli asumisella tehdään bisnestä, meillä on yksityistä asuntotuotantoa, yksityisiä asunnonvälittäjiä ja niin edelleen ja niin edelleen. Mä itse ajattelen, että oleellista ei ole se, kuka palvelun tuottaa, kunhan se tuotetaan veronmaksajan kannalta kustannustehokkaasti, kunhan palvelu on laadukasta, kunhan palvelun saatavuus on hyvää. Eli tämä on potilaan ja asiakkaan kannalta oleellista, ei se, kuka viime kädessä sen palvelun tuottaa. Asiakkaan ei tarvitse välttämättä aina edes tietää, että onko kyseessä oleva yhtiö yksityinen vai esimerkiksi jonkun kolmannen sektorin säätiön omistama. Tämä tällä kertaa. Ehkä joskus palaamme taas soteen, mutta moi! Ai niin, tuosta puuttuu se maakuntien yhteinen kiinteistöyhtiö. Pannaan se tuohon, eli kiinteistöyhtiö. Siis maakuntien yhteinen on tämmöinen kiinteistöyhtiö. Ja tuossa itse asiassa valtioneuvostolla on tietty toimivalta, eli pannaan tuohon vielä valtioneuvosto. Voi asennuksella säätää.